Bomba! Mira! Täällä on ihan sikakuuma. Pitäisikö tuoda mulle sitä hyvää 50% aurinkorasvaa? Ja sit ruoka täällä on myös aika outoa, niin sun varmaan kansis ottaa ne maitohappobakteerit mukaan, koska sulla on vähän herkkä maha kuitenkin. Itse mä en malta odottaa, että sä tuut. Muista kondom, siis sandaalit. Tää aurinko saa mun pää ihan pehmeeks. Sori. Mä rakastan sua. Nähdään pian. Mä rakastan sua. Nähdään pian.